Moi! Tiedätkö sen tunteen, kun sä tuut johonkin paikkaan ja sun fiilis muuttuu ihan totaalisesti. Stressitaso laskee, mieli rauhoittuu. Se tapahtuu täällä. Tervetuloa Ilolan Arboretumiin, Salonkiikalaan. Mä oon Sari Simonen, tämän kohteen ammattiopas. Ja hei, just tällä videolla mä tuun kertoo just sulle, miten sä saat eniten irti just tästä kohteesta. Ilolassa on ikään kuin erilaisia huoneita, jossa tunnelma vaihtuu toiseen huonetta vaihtaessa. Täältä löytyy suomaastoa, kuivaa metsäkangasta, kalliomaastoa, vanhaa peltoa ja myöskin lampia. Ilola on yksityinen puulajipuisto, metsäpuutarha ja maisemapuisto. Se ei ole mitenkään perinteinen, kokeellinen ja lajien määrää huomioiva arboretum, vaan 20 hehtaarin piilohelmi, jota on rakennettu maisema ja tunnelma edellä ilman kompromisseja. Paikkaa kehittää ja sen omistaa puutarhuri Ari Laakso, joka on hoitanut aluetta jo lähes 4 vuosikymmenen ajan, muokaten sitä alue alueelta, pala palalta, rakkaudesta maiseman suunnitteluun. Ilolan Pineettum on havujen erikoismuotojen alue ja sen reunassa tosi kaunis lehtipuita sisältävä istutusalue. Jo kasvussa oleva lehtipuualue tuo joidenkin vuosien päästä paremmin esille tammet, saarnet, pyökit, koivut, lehmukset, lakkipuut, poppelit ja monet muut. Ilolan vanhin istutusalue on 1980-luvulla istutettu rodoalue. Aivan uusinta uutta
Ilolassa on Sakasti-niminen alue, jonka istutusten salat paljastuu teille kävijöille muutaman vuoden päästä. Sakasti pitää sisällään tuommoisen notkomaisen alueen sekä näköalatasanteen, jonka kautta avautuu näköaloja lehtipuiden arboreettumiin. Väylät on helppokulkuisia, ne on joko murskepeittoisia tai sitten ruohoväyliä. Kaikissa mennään maisemallisuus ja helppokulkuisuus edellä. Tulet myöskin huomaamaan, että kasveissa ei ole nimikylttejä. Jos jokin tietty kasvi sua kiinnostaa, niin sitten kyllä suosittelen, että osallistut opastuksille. Silloin saat tietää, että mikä se juuri sua kiinnostava kasvi mahdollisesti on. Mikä on Ilolan ehkä tunnetuin momentum? Se on rodojen kukinta-aika. Eli alppiruusujen ja atsaleojen kukinta tuossa kesäkuun yleensä puolivälissä keskimääräisesti. Täällä on tällä hetkellä noin 4000 istutettua rodoa, eikä sovi unohtaa, että näitä luonnon alppiruusuja, eli täällähän on suopursumaastoa aika paljonkin. Muita hienoja hetkiä täällä on täyden kesän, ydinkesän lummekukinta. Eli Lummenlammen Suomen lumpeet kukkii tuossa yleensä heinäkuussa. Tosi kaunista aikaa, myöskin viljojen kukkiassa samanaikaisesti. Sitten on syksy ja sen ruska. Täällä monikerroksisena, monivärisenä. Usein itseltäni kysytään, että mikä on suosikkivuoden aikani täällä. Arvatkaa mikä se on. Syksy nimenomaan. Ja hei, ei sovi unohtaa tätä mitä näette tässä. Havut on aivan upeita, aivan ympäri vuoden. Ja niitähän täältä löytyy. Mä järjestän tässä kohteessa opastuksia niin tilausryhmille kuin myöskin sitten yksittäiskävijöille yleisöopastuksilla. Ota yhteyttä, jos mietit, että minkälainen olisi just sun ryhmän tarve. Tää voidaan räätälöidä aina tää opastus tilanteen mukaan, eli puutarha-alan ammattilaisille hieman erilaista tekstitystä kuin esimerkiksi yhdistysryhmille. Mutta mietitään, on yhteyksissä. Totta kai täällä voi vierailla ilman muuta myös itsenään, yksinään, 2 euron pääsymaksulla, ja tämä paikkahan on avoinna ihan joka päivä kasvukaudella. Talvikaudella ei ole polkujen kunnossapitoa, mutta muutoin kyllä. Ja halutessasi voit olla yhteyksissä. Kyllä mä kerron, mitä minäkin vuoden aikana ja kautena, viikkona kannattaa silmäillä. Eli kiireetön kulkija löytää täältä Ilolasta kyllä melkoisia helmiä. Ilolan tunnelma syntyy erilaisista maisemakokonaisuuksista ja kasvien puiden sopimisesta niihin. Tunnelma syntyy ihmisen ja luonnon yhteistyöstä. Tämä on sellainen paikka, että sun täytyy tulla itse tää kokemaan. Tulet sitten opastukselle tai omatoimisesti käymään, oot lämpimästi tervetullut. Kiitos kun katsoit tämän videon.